semmoinen valkoinen. Tuonne. Ja maksi tän maksin tänne. Veeti valkoinen. Ja Stefan musta. Veetu valkoinen. Niin, Miikka musta. Sinä olette käynyt luntaan kyllä. Miikka. Ja tota, Jarno valkoinen. Ja Aaro. Thank you.
sen mä ajattelin sen. Okei. Minulla oli yksi kysymys teille. Mikä ero on joulupukilla ja pakkasukolla? Pakkasukolla. Joulupukki без бороды вроде бы. Это папа. И тут его папа с вером и она. Нет, как это осень. В целом, нет, это осень. Сейчас это не нравится. Слышишь, ой, это что? Вот. Как человек. Как человек. Как человек. Как человек. Как человек. Я уж не помню. Как человек. Йолопуки, борода. Как человек. Он как йолопуки, пахта. Он. Jos hän on mies. Ja onko eri aika? Tuleeko pakkasukko jouluna vai uutena vai? Antaako hän lahjoja vai risuja? Ei risuja. Piska. Tuhmalle. Joulupukki voi tuoda myös vitsan. Jos on ollut tuhma. Ei tuo lahjoja. Osaako pakkasukko pelata shakkia? Ei, se ajattelin, jos järjestäisi pakkasukko joulupukki ottelu matsin. Että hei. Katsokaa ulos. Joulupukki. Hei hei. Tuorias. Painakaa stop-nappula. Joulupukki. Käy pukki peremmälle tänne. Onks tossa paikka vai missä? Joulupukki.
Ei,
Muistatteko paikat, mistä istuitte, niin jatkatte samaa peliä sitten. Samalla puolella lauttaa. Timo, hei. Timo, aloitetaan Kumpi on parempi pelaaja, joulupukki vai pakkasukko? Meillä tasapuolisesti. Ja vuorotelle paljon. Vuorotelle tasapuolisesti. Te pelaatte vitsi ilman kelloa, koska siellä on niin pimeätä siellä pohjoisessa, että ei siellä näe riitä. Ja meillä ei ole kiirettä sit, kun joulu on mennyt. Kun sitten keväällä taas tontut rupeaa kattoon, niin sit tulee vähän kiireellä. Joulupukilla on nyt kiire ja sitten pakkasukolla on sitten kohta kiire ja sit meillä on aika. Tehtäisikö niin, että me lasketaan joulupukki? Tulee tänään vielä tänään olla hirveä kiire kuitenkaan. No ei mulla isompi kiire, mutta pikkusen kiire. Pikkusen kiire. Pukeli ja lasten mieli taitaa olla siellä kesken olevassa pelissä. Että... Ei meillä pitää lippiä ääntöriä. No, simultaan. Hyvää joulua Pukille ja poro ei vielä palellu sinne ulos. Maksimi on mä. No niin, menkää pelaamaan. Takki ja Matti. No niin, pelittää. Mä oon samaa mieltä, joo.
Italiottelussa.
On saanut päätöksen ja kohtuullisen selvä voittaja oli Marjela Eveli. Kokeilemaan. Onneksi olkoon. Ja sitten vertailulla meni hopeaa Aleksi Vaalberg. Ja pronssia 5 pistettä Max Avelan. Senkä vielä kuvan. Senkä vielä valokuvattomaksi siihen luetaan sitten seuraavat. Neljäs oli Sakari Heinonen, 4,5 pistettä. Viides Maxi Näppinen, 3,5 pistettä. Kuudes Anastasia Mantulina, 2,5 pistettä. Seitsemäs Erika Majidian, 1,5 pistettä. Kahdeksas Kalle Mäki, 0 pistettä. Lisäksi meillä on ollut perinteenä joka vuoden päättäjäisissä jakaa vuoden nappulan poika ja nappulan tyttöpalkintoja. Tänä vuonna sen saa tyttöjen palkinnon Anastasia Mantuliin. Siitä muistoksi kotiin sitten. TV-pelaajille ja seuraava nappulaturnaus 20. helmikuuta ja koulujoukkueen Helsingin mestaruus on englantilaisesta koulusta tammikuun viimeinen lauantai 29. tammikuuta. Näemme siellä viimeisessä. Kiitos.
Thank you.
Jäikö siihen paikalle? Se on täällä. Aika näppä paikalla. Se ei ihan ratkaisu. Tässä voit estää niitä ikäänsä tulemaan. Hyvin usein tuo yhden pitkän myötä vapaan palkinnot tuota pikaa. Kynät mä saan nää vertaa. Joo. Viimeinen nappulaturnaus. Päättyi tähän. Hei, mitä sä kauemmat siitä, kun tähän tulee mitalia? Istumaan tonne. On taas päätökseen ja... Meitä oli ihan kivosti 36 vastuupaikassa. Pelaajia ja yleisöä meillä oli paljon myös. Ja seuraava nappulaturnaus on 20. päivä ensi vuonna. Siinä välissä on koulujoukkueiden Helsingin mestaruuskilpailu, jonka kutsu on tässä negatiivisessa koulussa tammikuun viimeinen lauantai. Ja siellä viimeistään nähdään. Ala-asteella oli viime vuonna 40 joukkuetta muistaakseni. 32. Tänä vuonna todennäköisesti nousee vielä tai tulevana vuonna lisää. Perhyvä! No. Ei oo vastattava. Okei, kiitos. No niin, Perhyvän voittaja vertailulla oli, ei mitään vertailua tarvinnut, vaan yksi voittaja 6. Emil Miettinen. Ja Teemu Virtanen. Ronssia. 4,5 pistettä. Mikaela Evel. Ja siihen valokuvaan voittaja keskiö. Teillä on mitannut vähän väärin päin siinä. Mutta kyllähän se Kim käy sama kuin kaulassa on. Hyvyä nyt kilpailu on ohi. Ja luetaan sitten vielä loputkin, eli neljäs oli Laura Federin 3,5 pistettä, 5. Otto Koskinen 3 pistettä, 6. Daniel Aura 2,5 pistettä, 7. Mihail Näppinen 2 pistettä ja 8. Kasper Kivimäki 1. Kiitos B-ryhmäläisille. Ja sitten mennään A-ryhmään, jossa pitkästä aikaa oli 2 alaryhmää, jotka molemmat olivat erittäin tasaisia. Kukaan ei ole jäänyt nollille ja kukaan ei sanonut maksuja lähelläkään. Voittaja ensimmäistä kertaa tässä kategoriassa Katariina Lari-Oonova. Ja hopea Katariina pisteet oli 3,5 kilpailussa uusin auttelussa voittoi 4,5 pistettä. 4 pisteellä Jere Lindholm. Ja bronssia Maria Larioa. Tässä voidaan todeta, että tämä oli Marjan 20. A-ryhmän kilpailu, nappulakilpailu. Seuraavaksi usein on vasta 13. Jan Deminov, joka on siirtynyt tuon ylempiin sarjoihin. Ja neljäs oli Mika Eminen, 5.
Aleksi Jääskeläinen, 6. Timo Syvälahti, 7. Gabriela Etelin, 8. Viita Laine, 9. Sanna Kemppinen, 10. Valo Halman, 11. Vitto Tumanov ja 12. Arttio Pantuliin. Kiitos A-ryhmäläisille. Ja vielä on, ottaa kuka näitä kuvia näitä A-ryhmäläisille. Ja vielä on yksi palkinto jakamatta, joka on vuoden nappulapoika, nappulatyttöpalkinto tai Anastasia Mantuliina C-ryhmän palkintojen yhteydessä. Tänä vuonna se on päästy antaa Timo Syvälahdelle, joka valitettavasti ehti lähtemään. Ei huomattu varoittaa hänen isään tuossa muutama minuutti sitten, eli Timo Syvälahti on vuoden nappulapoika tästä. Eli kiitokset tämänvuotisesta turnauksesta näemme helmikuussa ja tammikuussa.